Joo, tuli kaupalta himaa ja sumppaa tuohon meidän kontrakattorin tumma paahto. Joo, oo. Kämpällä asiat taas hoidettu ja jumpan himo. Tuli auto käytyy huljutettua ja sitten tuli käytyy Jyskis, Prismas ja Tokmannilla ja semmottiin. Minni sai lihaherkut taas ja joo, hyvä on. Oliko hyvät lihat? Oli hyvät lihat, joo. Joo, sitten Prisman kauppakassiin ja varmaan täysmaitoa, valio, luomukevyt maitoa, sitten vähän pikariburttia, rahkaa, kylmäkeittoa, kanakeittoa, kanaviilokkiä, kalapaistosta, perinpakari, kalaleipää, krakulon makkaraa, arkijuustoa, pari känttöpizzaa, punaista salaattia, vihreät rypäleet, Rainbow lankku pottuu, nakkii, Edwardtia, saunajuomat ja sit pitkästä aikaa tommonen pippurisekoitus iso. Tämmösen säkille mennään tää viikko ja joo. Joo. Nyt tietenkin kun ei ollut ostamassa niitä filekanapiffejä, niin siellä oli 3 pakettia hyllyssä tietenkin silloin kun niitä ei ostaa, sit kun niitä on ostamassa, niin sit se on tyhjä. Ja joo, sit katsotaan herkut. Rainbow Donitsi. No aika hyviä. Sirkus Aakkoset, pieni kismetomari, mentos ja Rainbow'n suklaajäätelö, tota ei ollut varmaan puoleen vuoteen. Niin joo, sitten telpehöyryhyllystä lähti vielä niin talouskäsineet ja sitten tuommoista paperiliimaa. Ja toi kauppakassi oli 48 €. Joo. Sitten tuli käytyä vielä Jyskissä ja sieltä lähti tommonen peitto. Täyskokoinen peitto ja siinä on tiedot. Ovähän oli parikymppiä ja nyt se lähti 8 €. Ihan bueno. Joo, mä oon tota peittoa metsästänyt pitkään ja aina se on unohtunut, niin nyt sen muisti sitten. Tekaisin muut mulla iskessä liikaappiin ja oikein hyvää viikkoa kaikille ja tjommaro.